Moikka! Mun nimi on Sofia Palmu ja mä opiskelen Itä-Suomen yliopistossa luokanopettajaksi ensimmäistä vuotta. Sinä Tuomo olet käynyt vertaisryhmämentori eli vermekoulutuksen Helsingin yliopistossa 2014. Miten kokemuksesi vermeohjaajana on muokannut käsitystäsi ja näkemystäsi vastavalmistuneiden kuin kokeneempienkin opettajien tukemiseen ja perehdyttämiseen liittyen? Miten huolehditaan opetusalan veto- ja pitovoimasta niin, että varmistetaan koulutettujenkin opettajien pysyminen alalla? Kiitos Sofia kysymyksestäsi. Valmistuin vertaisryhmämentoriksi Helsingin yliopistosta ja siellä kävin myös mentorista mestariksi kurssin. Keravalla sain oman vertaisryhmän, jonka vetäjänä toimin muutaman vuoden. Huomasin hyvät kokemukset vertaisryhmämentoroinnista ja samoja kokemuksia olen saanut alueyhdistyksen, verkostojen, kollegioiden ja työryhmien kautta. Opettajat haluavat jakaa omia kokemuksiaan ja kokemuksia kuuntelemalla ja jakamalla jaksaa tehdä vaativaa ja haasteellista työtä. Kysymys veto- ja pitovoimatekijöistä on erittäin tärkeä. Seuraavan 10 vuoden aikana kunta-alalla Suomessa 30% henkilöstöstä tulee eläköitymään. Opettajan koulutuksen tulee vastata tähän tarpeeseen opiskelijamääriä tarpeen mukaan ennakoiden kasvattamalla. Nyt olisi tärkeää huolehtia, että saamme pidettyä koulutetut ja osaavat opetusalan ammattilaiset työelämässä. Pitovoimasta huolehditaan riittävällä palkkauksella ja pitämällä huolta opettajien työhyvinvoinnista monin tavoin työtä tukemalla, lisäämällä resursseja ja antamalla opettajien keskittyä perustyöhön. Opettajien täydennyskoulutusta täytyy kehittää opettajalähtöisemmäksi ja samalla täytyy kehittää vertaisryhmämentorointia ja työnohjausta. Lisäksi tarvitsemme opettajamitoituksen ja opettajien liikaa työtaakkaa täytyy karsia. Nyt täytyy keskittää kaikki paukut koronasta johtuvan oppimis- ja työhyvinvointivajeen paikkaamiseen. Heissan Mira. No men heissan heissan. Vad tycker du om Tuomo Suihkonen? No jag tycker han är faktiskt den bästa kandidaten för att han är ju social och är samarbetsvillig och en jättestor fördel är ju också att han har lång erfarenhet av läraryrket och det tycker jag att man behöver när man är en beslutsfattare så att jag skulle nog rekommendera att rösta på honom. Tack.